bensaputket. Oko. Vaakatasauttajat. Oko. Ionimoottorit. Miten taidetaan seurata? Hyvällä ajoituksella pääsemme gravitaatiojunan perässä C-lohkon ruuhkan läpi. Ammutaan tartuinlaite jalankulku sillalle ja linkoudutaan suoraan. Ratchet. Moottorit on kunnossa. Katso vaikka. Älä huoli, ioniputki on varmaan vaan sulanut. Saapuva viesti kapteeni Quarkilta. Ratchet. Clank. Täällä. Planeetan puolustuskeskuksessa on pikkuinen ongelma. Ei mitään ylivoimaista, vain muutama tuhat. Aseistettua robottikommandoa, mutta ajattelin, että kuitenkin olette täällä. Aseistettuja robottikommandoja. Ainahan ne ovat aseistettuja. Toimiiko tämä nyt varmasti oikein? Huolehdit liikaa. Planeetan puolustuskeskukseen. Mennään! Voi ei! Kunnossa? Varo! Minne en mene? Voiko tie? Luota minuun! Ratchet, varo! Näitkö? Mitäs minä? Voi ei! No, taidetaan patikoida. Saan testata navigointilaitetta. All right, nimi on Nitro ja mä toivotan joka ikisen teistä todella lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan aivan upouutta jaksoa Ratchet Maratonia. Nyt päästään vihdoin ja viimein aloittamaan Ratchet & Clank Tools of Destruction, ensimmäinen Ratchet & Clank PS3:lle. Ja voi pojat, tätä hetkeä mä oon ottanut todella kauan, koska mä pelasin tän pelin viimeksi läpi silloin 2007 jouluna, kun mä tämän pleikkarin ja tämän Ratchetin sain. Oh, päästä vihdoinkin hyvän Ratchetin kimppuun. Mutta eiköhän suunnata sinne... Tervetuloa taas asiakas 91802. Jos vaivoiksesi on tulossa kuolettava avaruusarmada, niin Catch a Dronein helpdesk on valmiina auttamaan. Loistavaa. Ja tosiaan peli on suomeksi dupattu. Ai mulla... On kaksi asetta, poltin ja fuusiokranaatti. Joo. Streifi. Kaikki on vanhassa kunnon napeissa. Elikkä me pelataan tää peli suomeksi dupattuna niin kuin vanha kunnon pikkunitro silloin vuonna 2007 pelasi. Mä en tiedä. Se voi olla, että ääninäyttely olisi varmaan vähän lipsynkkiä. Kaikki olisi varmaan vähän laadukkaampaa, jos pelattaisiin... Perhana. Jos pelattaisiin tää alkuperäiskielellä, mutta... No joo, mä haluan vaan tää pelata nostalgisista syistä, mä haluan pelata tän suomeksi. Tää on niinkö... Jaha, heti mä otan niinkö turpaan, kun jokukin nubi on. En mä ainakaan muista, että tää ääninäyttely ois mitenkään, tai suomennokset ois mitenkään köykäsee, mutta... Totta kai mulla on kaikki mahdolliset... Okei, tässä on tämmöstä... Okei. Tämä muistaa tämä niinkö laatikkofysiikka tässä pelissä, silloin kun mä ekoja kertoja pelasin, niin ne oli jotain aivan ihmeellistä. Tänne ei pääse. Ei. Koska ne tosiaan ne laatikot tipahtaa toistensa päältä ja se on aivan ihmeellistä. Alright. Eikö jatketa? Niin nää on näkö... Ah, ne on ihan harmittomia robotteja. Joo, niin mä saan silti niistä vaan rahaa, kun mä ammun ne. Toki. Mitä mä muuten myöhemmin katsoa, että ketkä tässä on suomalaisia ääninäyttelijöitä? Ihan kun mä muistaisin ketkä tai tietäisin ketkä on englanniksi ääninäyttelee. Mutta silti. Tää on varmaan oikeesti niinku kaikista mahdollisista niinku ajankohdista huonoin nauhoittaa niinku mitään pelivideota, mutta siis saman tien kun mä Ratchet sais, mä Aethersin pääsin läpi, niin mulla on kädet syyhyä jäätävän polttava tarve oikeesti päästä pelaamaan tätä.
Kun mä tiedän, että nyt niinkö tässä periaatteessa ei ole mitään estettä enää, kun mä pääsin sen ryvettyä siinä paskalajassa ihan tarpeeksi sakeisammakot. Että pääsee vihdoinkin tämän kimppuun. Joo, tämä todellakin ei ole ensimmäinen. Vai tuleeko nyt cutscene, vai päästäänkö me? Ai jaha. Avaa pikavalinnat valikko pitämällä toimintanäppäin alhaalla ja valitse haluamasi aseen vasemmalla sauvalla. Selvä. Elikkä niin tämä ei ole eka kerta, kun mä tätä peliä pelaan, että silloin 2007, niin kuin mainitsin, silloin kun Pleikka 3 julkaistiin Eurooppaan se oli aika siellä lähimainissa, se oli jouluna. Mä tän sitten sain jahan lahjaksi Pleikkari 3 Formula 2007 vai 2067 F1 just, ja sitten Motorstorm ja tämä Ratchetti. Mä muistan, se oli niinkö varmaan silloin, kun mä tän pälin menin läpi, niinkö mä taas sikö pataan. Hankala erottaa noita pikkusia pateja tästä kaikesta muusta roinasta, mitä täällä menee täällä ympärillä. Niin mä muistan, että se oli niinkö nopein aika niinkö periaatteessa, mitä mä oon, missä mä ajassa mä oon ikinä mennyt mitään peliä läpi. Ja mä menin niinkö tämän Ratchet Tools of Destruction, mä menin läpi viikossa. Grindaussaappaita hyppäämällä raiteelle. Grindaussaappaita. Wow, nyt grindaillaan, no niin. Toki se nyt voi tuntua todella sinänsä pitkältä ajalta, periaatteessa viikko. Että jos mä oikein pelaisin, niin mähän voisin tämä mennä totta kai päivässä läpi. Mä feikkaisin jo, aha. Jännät, oi nyt mä vähän. Mä hyppäsin perselle. Jädät mun, koska tää on edelleen sama pleikka, millä mä pelasin silloin 2007. Tää on se alkuperäinen pleikkariversio, jolla pystyy pelata pleikkari 2 ja pleikkari 3 pelejä, kuten luultavasti olette huomannut, koska milläs mä pelasin sen Size Mattersin sitten. Hui, kavaluus. Niin mä ihmettelen, että tämä kumminkin periaatteessa pystyy silti niinku händää tämän aika lailla toistaiseksi stable 60 fps, vaikka täällä niinkö tätä roinaa ruudulla onkin aika mallikkaasti. Vau, wow, siellä menetään setti. Joo, tässä on tämän jännä moodin. Ei oo ihan first person, mutta die, motherfucker. Yes, lisää saissa. Meneköhän melkein ekalla levelillä, saadaanko tämä Boltin jo level 2. Mä en muista ihan tarkkaan, että oliko tässä niinkö kuinka monta kehitysleveliä tässä, että oliko tässä sitten 5 vai 10. Okei, mä en kyllä mene vielä tästä, koska mulla on semmonen kutina, että tänne nyt jäi jotakin. Ja tässä niinkö on tosi niinkö sinänsä mun mielestä näitä, ja tässä että talloin mä just on, talloin, niin tässä esitellään se Groovitron, kun se suomeksi on, joo, siis se diskopallo, joka laittaa kaikki niinkö viholliset tanssimaan, niin tässähän pelissä se on ensimmäistä kertaa. Ja mä, mun mielestä se on yksi Ratchet-pelien historian niinkö parhaita aseita. Ei välttämättä niinku sille, ei välttämättä tehokkaimpia, mutta niinku ne rokkaimpia. Ja sille hauskimpia aseita. Oh fuck man. Jep. Ai, Ratchet is fall down, okei. Joo, mä osaan kyllä, mutta pointti on, että kato tässä se, että kun mä en halua käyttää tällä hetkellä mitään muuta asetta. Ai. Okei, okay, kiva tosta. Jumala, kaikka täällä muuten räjähtelee. Ja sehän sortuu taas toinen rakennus. No, wow, hei, kato, pikavalikko, jee, on hieno. Mutta on tuo. Toivottavasti on sitä niin kauan, kunnes mä kokeilen sitä fuusiogranaattia, vai? Koska tää on meinaan justi se level 2. Tääkin on varmaan, mä veikkaan, että tässä käy taas silleen, että vaikka mä kehitänkin tämän kuinka hyväksi, oliko täällä semmoista grindaus? Ei ole.
Että vaikka mä tämän kehitän kuinka hyväksi, niin loppujen lopuksi ne käytä silleen, että jotain mitä pidemmälle mennään, niin se turhempi tästä niin loppujen lopuksi tulee tästä. Oh shit, tähän sortuu sais. Joo, silta romahtaa, ei perkele. Me pois. Oi, aika rampa. Kasle! Damage kasvaa. Aseesi päivittyi. Aseet päivittyvät automaattisesti, kun niitä käytetään. Ne aiheuttavat enemmän vahinkoa ja saavat uusia lisäyksiä. Onks nää panokset vähän erilaisia? Voi olla, mä ajattelin, että pikkusen näyttää vähän eriltä. Okei, tässä tää on aika, ekassa kentässä tää on aika niinkö, ei oo kovin rankaisevaa, koska mä oon ottanut varmaan niinkö oikeesti jo 20 kertaa mua osun jotain, mutta mulla on silti helat täynnä, että täällä on aika kivasti tätä niinkö, juman kautta. Täällä on aika kivasti näitä niinkö, hela, he, tai nanotekniikka, sydämejä. Hei, one-shottaaks toi mua tommosen? No ei nyt sentään. Ja tässä Tools of Destruction pelissä oli myös niinkö kaverin mukaan, en oo tutkinut asiaa, mutta on niinkö Ratchet pelien toistaiseksi niinkö yhdeltä ammukselta tehokkain ase. Se, odotas, mikä on aseen nimi, oliko se Alpha-tykki taisi olla? Semmonen ladattava ase, mitä mä selitän? Niin, siis semmonen pohjassa painat, niin se lataa semmosen. Ja jumaa, kekka toi jukes mua. Semmonen vaan iso laaseri, joka tekee höpöitä, jos joku osuu siihen. On mua taas tosi laadukkaat selitykset. Aa, nyt ei pysynyt 60 FPS. Ymmärrän. Aikamoinen alien invasion kyllä. Mä en se kyllä mitään, vaan tuolla on selvästi niinkin jotain. Joku selittää tuolla johkain radion jotakin, mutta mä en saa mitään selvää niinkä. Koska tässä on niin paljon kaikkea muuta sais se taustalla. Ai karambaa. Kuole. Tähän kehittyy ihan julmetun nopeesti tää on. Koska taas tässä on varmaan semmonen juttu, että niinkä mä oon tallottahan sitä paska. Ei. Nyt juma, no niin. Niin silleen, että tässä on suunniteltu sillä lailla periaatteessa, että mun pitäisi käyttää sinä tai pelin, tai ajattelee, että mä käytän niinkö useampaa asetta. Okei, nyt mä en pysty käyttää strafea. Pystyn mäkin periaatteessa, mutta jos mun pitää liikkuu sivuttaa, niin se on vähän ongelmallista. Niin on ajateltu, että mä käyttäisin useampaa eri asetta, mutta jos mä käytän vain yhtä asetta koko ajan, niin se periaatteessa kehittyy nopeammin sinänsä. Kaiken logiikan mukaan. Jaha. Miten me pääsemme alas? En tiedä. Menee tunteella tällä hetkellä. Mitä menee tunteella tällä hetkellä? Okei. Okay. Sounds nice. Pois mun nurmikolta. Vaikka tää nurmikko onkaan. Ja ta. Muistais tähän mun laadukkaan kommentoinnin ohelle keksiäni jotain järkevääkin puhuttavaa olisi sitten Ratchet-peleistä taikka ei. Mä en tiedä, että sainko mä edes niinkö sitä asiaa. Okei, nyt multa jää kyllä näitä vähän. Joo, mä en kyllä viitin uhrata itseäni. Shit. Okei. Kai tässä on tämä. Että niiden pitikin hyökätä. Joo, toimii tää. Mä ajattelin, jos mulla on tämmöset niinkö ohjaa, joka ei enää tyyliin niinkö toimi estää. Tai siksaksis. Ei toimi enää. Onks mä niinkö mennä eteen? Voin mä mennä eteenpäin taatepäin. Nyt tätä on katsiin leikkaus. Onpa täällä hiljaista. Missä Quark on? Tervehdys kansalainen. En ole paikalla planeetalle puolustuskeskuksessa. Valitse numero, joka parhaiten vastaa hätätilannetta. Jos radioaktiiviset aviopuolit ovat hyökänneet, paina 1. Jos olet mutatoituneen avaruusilmanan vatsassa, paina 2.
Jos kaupunkisi kimppuun on hyökännyt valtava avaruuslaivasto, painat kolmosta. On hävitty pelkkä Trexillä! Uskoisin heidän etsivän sinua. Ei kai. Siis mun pitää vielä... Aha, lähes. Okei. Oi perkele, nyt kyllä kysyi aika pahasti. Siis mun pitää kyllä katsoa myöhemmin, että oliko tossa oikeesti niinku, sanoiko se sitä sama ruotsiksi, siis joku samma po svenska tai jotain. Jos sano niin, minä approvaan. En approvaa, että sama ruotsiksi, vaan approvaan suomennoksen. Erittäin nerokas suomennus olisi ollut, mä en sitten tiedä, mä katon sen eritointivaiheessa, koska mä en nyt kuullut tosiaankaan oikeastaan yhtään mitään. Hei kuule Pälli, jos sä haluat, että mä kuolen, niin ammu mua, älä ammu tätä raidetta mun heensä. Oh fuck. Does not look too fun. Niin mä en tiedä, sainko mä sitä asiaa loppuun edes siitä, että miksi tämä on, kun mä mainitsin, että tämä on ihan jäätävän huono ajankohta, niinkö kuvaa jotain Ratchettia. No ei sitten. Onkin surkea yksilö, Ruimilo. Ja sinä olet? Keisari Percival Takion, Ragnitien kruunun prinssi, ajan ja avaruuden valloittaja. Ja kunhan nyt muutama tottelematon rotu tuhotaan, niin universumin hallitsija. Sun nimi on Percival. Keisari! Täytkö kruunun ja valtikan, valtavan liikkuvan kruunun ja uskolliset robottisoturit, keisari! Ei sinun kaltaisesi karvapallo edes pystyisi... Mikäs tuo on? Alkeellinen robottikaveri. Ja aikanaan olitte niin kuuluisia mekaanikkoja. Kannattaisi varoa. Hänen sormenpäissään on posomorttisia tykkejä. En minä piittaa tämän surkean planeetan väestä, vaan sinusta! Luovu kuolonpotistasi ja anna meidän tappaa sinut! Muiden ei tarvitse kärsiä! Olkoon! Siitä vaan! Rajouni! Minä en todellakaan kyllä aio! No onpa onni, että Rajouni ei tehoa robotteihin. Joo siis, Rory, perkele!